Miksi sä lopetit? Mulle siis, mä en niinku enää halunnut olla siinä kuplassa. Hmm. Se oli ihan vaan siksi. Oliko se enemmän henkinen kuin fyysinen asia? Ihan varmasti. 100%. Sä olisit voinut vielä pelata itsellesi riittävällä tasolla muutaman kauden? Olisin mä muutaman kauden pystynyt vielä pelaamaan. Just itselleni riittävällä niin. tasolla, että en mä olisi halunnut myöskään vetää semmoista niinku ihan hiihtelyä enää. Hmm. Että mä olin niin, kuin niin done vaan sen koko sen karusellinkaan tavallaan, mitä se vaatii olla sitten niin kuin pelaaja. Ja onko se ajatus siitä, että koko maailma on vaan lätkää, vai onko se jotain asioita, joita tulee sen niin kuin lätkämaailman sisältä, jotka ei vaan tuntunut sulle omilta? Sekä että kyllähän se on sitten, kun se kausi kestää tietyn ajan, 8-9 kuukautta, se on sitten sitä. Et siinä ei paljon soiteta, että et mua väsyttää. Hmm. Tai että mulla on burnoutti. Ei sulla ole semmoista. Eihän lätkä burnouttia edes tunneta käsitteenä. Ei, tai että sä olisit masentunut. Niin. Et sä ole masentunut. Eikö se on gladiaattori? Niin, nimenomaan. Gladiaattorit niin, ei mitä. mitä mielenkiintoista on? Päälle, miten niin? Portaisiin. Niin, portaisiin. Et siihen ja kaikkeen niinku, ylipäätänsä siihen, että kuinka niinku, tavallaan tosissaan ollaan jonkun leikin kanssa, että tämä on niinku elämä ja kuolema, ja sitten siellä tiedätkö, jotkut käyttää jotain metaforia jostain sodista, ja tiedätkö, että perkele nyt saatana, tiedätkö, ammutaan. Tai niinku, sitten sä oot silleen, että niinku, dude, pelataan vaan, ja niinku, et voitetaan tai hävitään. Totta kai mulle maksetaan voittamisesta, ja niinku, sitähän mä rakastin niinku ylipäätänsä kilpailua ja kilpailun voittamista, ja se on niinku. Mutta mä niinku myöskin otin niinku liikaa itten, jos me hävittiin, vaikka se olisi ollut mun syy, niin sit mä olin silleen, että ei vitsi, että et harmittaa niin paljon. Ja niinku, et mä oon herkkä ja tunneälykäs ihminen omasta mielestäni, tai tunnenkin sen ja olenkin. Niin sit mä otin myös ne jutut niinku itteeni sillä tavalla, että mä olin, että ei tää niinku, mitään arvosta tavallaan, tiedätkö. Mun yksi parhaista lapsuuden kavereista, Tornio-jätkiin, niin se pelasi junnonen jääpalloa, se oli tosi hyvä siinä. Sitten me skeitattiin sikaan, ja sitten meni niin opiskelee opettajaksi liikuntamaikkaa ja niin kuin tällaista liikuntamaikkaa, mutta se alkoi, että mä alan pelaa uudelleen jääpalloa, että musta on vielä, että niin kuin mä rikkaan siitä. Ja sitten se oli tosi hyvä edelleen ja sitten se rupesi nakuttaa ja sitten pelasi Top V-Torniossa, aika hyvä meininki. Ja sitten meni Jyväskylän opiskelemaan liikuntaopettajaksi, sitten meni JPS:ään pelaa, sitten tuli kapteeni, pelasi täysin, sitten pääsi finaaliin, ne pelasi HIFK:ää vastaan finaaliin tuossa Prakulla ja mentiin kattoon sen. Ja sitten perkele ne otti turpaan sen ja se oli joskus ehkä, mitä se on ollut jääpallon finaali, ehkä maaliskuun, huhtikuun. Joo. Me nähtiin elokuussa. Mä sanoin, että kuinka usein vituttaa vielä. Sitten se oli silleen, että no, kyllä se melkein päivittäin käy mielessä. Ja kyllä se niin kuin vituttaa vieläkin. Niin just. Ja onhan ne, niin kuin, siis se on, siis, niin kuin, ja me ollaan juteltu siitä niin kuin monesta tahosta ja kaikkea, mutta kuitenkin toi, mitä säkin sanoit, että loppujen lopuksi kysehän on leikistä. Jääpallo, jalkapallo, jääkiekko, mikä tahansa, se on leikki. Siin, niin kuin, se on lähtenyt siitä, että jengi on niin kuin ajankuluksi jollakin kepakolla niin kuin siirrellyt jotain esinettä. Kyllä. Ja sitten niin kuin tälleen näin. Kuinka tosissaan sen ympärillä ollaan, kun katsotaan jotain Kalervo Kummolaa jossain lehdistötilaisuudessa, niin ei siinä ole hirveästi enää jäljellä sitä, että tässä on kyse leikistä. Jep. Ja sehän siinä niin kuin tavallaan itselläkin niin kuin harmitti, että tavallaan se innostus, miten mun pitäisi, aina pitäisi niin kuin johtaa innostusta. Anna mennä. No niin, innostus. Niin, kun sitten tavallaan että puhutaan paljon johtamisesta ja valmentamisesta ja mistä ikinä. Niin kuin, mun mielestä innostuttamista pitäisi johtaa eikä niin kuin mitään muuta, koska jostain syystähän ne urheilijat, mitä lajia tahansa ne tekee ammatikseen, niin nehän on innostunut siitä. Just alkanut leikkimään sitä ja sitä kautta sitten niitä tunteja tulee vaan, koska on niin kivaa ja innostusta tehdä sitä. Kiinnostaa. Niin, että miten sitä pystyttäisiin niinku paremmin johtamaan, että jopa semmoiselle paatuneelle niinku ammattilaiselle, että sä, jos jollain pikkujutulla pystyt innostamaan sen, niinku sen päivän vaikka harjoitteeseen, ja sitten se saa sitä kautta isomman hyödyn irti siitä ja laadukkaamman ja näin, että sitä niinku toivoisi.